Mitä vittu tankki? Okei. Matapakaa! Dynamiitti, vittu! Musta se... Hyvä! Oso, neksti ta... Tiimityötä. Joo, siisti. No, siinä on. Joo. Jotain, on se vieläkin joo. Voi jumalauta. Ei tullut tappu eikä mitään. Joo, siellä se menee. Noin, dynamiitti. Äijäkö tappu? Joo. Ihan vitun kaukaa. No on hyvä, että ne on vähän. Watch out! Danger there! Charge has been set! Sprengladung platziert! Sprengladung ist da! Tänne on päästä syntyä. Mitä täällä vastustaa ja kaikkea? Mitä? Voi saatana, voi vittu, voi jää! Ai vittu, ei! Medikkejä nää meidän kaverit. Vittu, mä oon täällä kaauksen keskellä. Hui saatana. P1 Rocket Launch. Kattoo, tappaakohan tää ketään. Huu, granaatti. Huu! Joo. Porukka ihan hämmentyneenä. Voi vittu. Thanks.